Ajaksä siitä pois, kun Joni tulee? Ja sai justiinsa sen kohan siitä. Näytäpä niitä videoita. Venää. Vähän vitun letkeitä, kun vittu ensin menee kauheen rallipemaari ja sitten tulee paskaa Esko meillä perässä saatana. Mä venään, että Joni tulisi. Farmari Esko. Huomaa, että etuvetonen. Sä tulit tohon tälle. No, kuin. Sä tulit tohon tollaiset, kun lähti kaikki hiekat. Se semmosen alku. Me ennemmin tohon kuvaamaan tohon sisäkurvin, kun aurinko paistaa tuolta. Onneksi sä kuvaat tonne, ei sitä enää. Näkee sen täällä puhelimella. Se jäi venaamaan.